Saanko check? No niin. Se menee aina niin hyvin. Suunnitteletko, että sä aloitat tälleen? Siis tämä on käsikirja, että mä oon harjoitellut pudottaa näitä. Niin kuin. Mitä sä luulet, että mä teen täällä päivisi? Yes! Uujaa! Mä oon Herra Koskinen. Eli tänään tehdään taas vähän taikatemppuja ja jälleen kerran meillä on vieraana Katriina Haapala. Hän on itsetuntemusohjaaja ja muutosvalmentaja. Okei, tehdään hei sama juttu kuin viimeksi, tehdään korttitemppuja. Sä tunnet pelikortit. Meillä on kaikki erilaisia kortteja, siellä on monta erilaista, kaikki erilaisia, pakkasekasin. Saat kohta käsitellä vähän kortteja. Osaatko nostaa? Ihan perus, ota pakka käteen ja nosta. Joo. Näytäs malliin. Kaikki voi katsoa, miten. Uulala. Eikö se mene? Siis ihan hirveästi vaatii. Nosta vielä. Okei. Nyt saat tehdä vähän vaikeammin. Joo. Odotta pakka, vie se tänne pöydän alle. Okei. Mä käännyn myös selin, että meidän vaan nää. Joo. Nosta vielä. Okei. Joo, mä nostin kerran. Haluatko nostaa toisen kerran? Nosta toisen kerran, anna siis mennä vaan. Joo, nosta. Siis ihan mistä kohtaa, sä voit ottaa vähän, sä voit ottaa enemmän, sä voit nostaa siitä keskeltä. Mä olin jotenkin sille puolesta välistä. Niin onko nyt hyvä? Haluatko sä vielä? Haluan. Nosta joku vähän eri kokoinen määrä vielä. Nosta vielä. Joo. Joo? Onko nyt? Onko sä valmis? Mä haluan vielä yhden kerran. Joo, anna mennä vaan. Vielä yksi kerta. Ei tässä ole mikään kiire mihinkään. Okei. Okay. Onko nyt hyvä? Jos tämä olisi jotenkin vaikeampi. Aivan. Me voidaan sitä tehdä seuraavaksi. No niin, onko nyt hyvä? Nyt on hyvä. Nyt on hyvä, okei. Okay. Ota se päällimmäinen kortti. Pidä vielä kädet siellä pöydän alla. Okei. Okay. Ota se päällimmäinen kortti. Käännä se ympäri ja työnnä se sinne jonnekin keskellä pakkaa. Eli ympäri ja keskelle. Joo. Jonnekin vaan tänne. Jonnekin vaan sinne. Alright. Okei, okay, onko se siellä? Katsotaan, että pakkaa sekaisin, tasaisesti näin, että se ei vaan törrätä sieltä mistä ulos. Käännä vielä ne kortit ympäri. Se, ettei vahingossakaan näy se kortti, kun sä tuot sen ylös, että se on kuvapuoli alaspäin nyt. On. Joo. Nyt tuo se pakka tähän pöydälle. No niin. Okei, okay. Se on pöydällä. Kyllä. Laita kädet siihen päälle. Peitä se koko pakka. On peitetty. Okei, okay, no niin, mä voin kääntyä. Jes. Mietin, mitä tapahtuu. Pakka sekoitettiin. Joo. Nostelit vielä, sä olet itse nostaa, mistä kohtaa vaan, miten vaan, miten päin vaan, niin paljon kuin halusit. Sä otit yhden kortin itse, käänsit sen ympäri sinne pakan keskelle. Käännettiin vähän pakkaa ja tuotit sen tähän näin. Sä peitit sen pakaa, mä en ole nähnyt mitään. Okei. Okay. Nyt tulee vaikea. Mä saan punaisen kortin mieleen. Mut tulee pieni punainen kortti. Viitonen. Ruutu 5. Vaikea sanoa. Kato, nosta kädet. Levitä pakka tähän. Aha. Levitä vaan. Siellä on yksi kortti väärinpäin, eikö se? Vedä vaan enemmän, just noin. Siellä on yksi kortti on väärinpäin. Mikä mä sanoin? Mä saan ruutu 5. Kaikki kortit on eri. Kato se itse, käännä ympäri. Mä en halua koskea mihinkään. Ja miten täällä ei ole pöydän alla mitään kameroita eikä muita. Mä vaan menen ihan jumiin tästä. Hyvä. Tätä voi taas miettiä sen loppupäivänä. Niinpä. Hei, kiitoksia sulle oikein paljon. Mä olen tuntuva kauhealle. Kiitos kun tulit. Nähdään seuraavassa videossa. Tchadadaa! Sitten tälleen. Lyö se niinku tonne. Eikö tänne sivulle? Niinku se kuva tänne. Tänne? Joo. Sä voit niinku lyödä tälleen. Mä voin tehdä sen napsautuksen. Okei. Okay. Anna mennä.